Oletteko muuten koskaan miettinyt, että Jarmo Koski on se tuosta Aristokateista on sen Sohsan ja se Hotan ääninäyttelijä. Ja Jarmo Koski on Nalle Puhin ääninäyttelijä. No ei siitä, mutta ei siitä se enempää. Ja eikä pidä pelaamaan quick playtä. Tankerilla. Jos joku ei tiedä niinku... Jos joku ei niinku tiedä, että mitä Tankerit on, niin se on vaan tämmönen granaatiheiti. Granaatiheiti näin, ja sillä voi niinku vaan tolleen vaan niinku osauttaa niinku ihan nopeasti. Aika monen hahmo, elikkä tosta noin ja... Hei se ei kuollu. Joku on vähän enemmän HP:ta, vaikka Hanso. Tällä oli ärsyttävää pelata. Noin. Niinku, tällä voi niinku, tai sitten tuo... Noin. Tällä vaan pasa... Niinku pamauttaa niinku jonkun DPS:n. Niinku ihan sekunnissa, niin... Hei, nyt se löytyi. Voi vitsi, tämähän kävi suotuisasti niinku... HT66. Nyt ei viitata niinku viitata tuohon autot elokuvaan niinku siihen missä on se Radiator Springs eli Syylahti City eikö mikään niinku Radiatori lähte tai mitään tai katsotaan että päästäänkö hyökkäys vai tuolle puolustuspuolelle ja päästään tälle puolustuspuolelle ja se on niinku mä oon ihan fine sen kanssa eipä ammuta turhaa että mä haluan että mun weapon arc hei se on mahdollisimman hyvä. Tuolla Reinhardt, niin saadaan lisää sitä akkoheisiä ylös, joka on niinku omasta mielestä se hyvä juttu. Ollaan tässä. Pystykö mä... Mitä mä pystyn? Miksi tota on? Mä oon kyllä tässä niinku... Ja vaan tälleen... Okei, okay, niinku jatketaan. Noo... Ja sieltä osuttiin aika hyvin. Teeva saa suojata minut. Aha! As! En halua tulla täällä. As he sai mua napattua, se ei ollut kauhean kiva. Eikö mä sopannut paljon damagea, kun se on sun edukin. Olis. Aha, no tuolla asti. Minä en... Ai, perhana. Nyt haluan äkkiä pois täältä. Et vittin ottaa niistä mun pikku tosta Total Mayhemistä. Eikö mikään. Oliks se Total Mayhem? Joo, Total Mayhemistä, niin et vittin ottaa siitäkään pikku damagea. Tää ei mennyt kauhean hyvin sanoa, että olisiko tää Junkrillä pelaaminen. Tai siis Jarmo Koskela, jos sanoo. Joten... sinänsä olen oikea. Ui saa! Eli meidän tiimi ei olekaan hengissä enää. Et vittynyt sitten. Ja sitten ottaa siitä minun Total Mayhemistä sen, että mulla on eniten damagea tässä ajassa. Ja ei oo yhtä tappoa eniten damagea. No saadaan edes jostain kultamitalli. Hetkonen. Saisiko... Jos mä ois payloadilla, ne ei saa estettyä mua. Niin. Mä sain vähän yhden. Aha, ase. Ui saakeli. Minä en halua tässä nytten
paljon sopia meidän bisnesneuvotteluja, koska minä meinaan kuolla. Hui! Ah, se osu. Tää ei mene kauhean hyvin tää matsi. Ai vitsi. No syntä, että... Okei, ei noillakaan ollut mitään niinku kauhean kokeneita pelaajaa vaikuttanut olevan. Tai no en mäkään voi sanoa itseään kokeneeksi. Ja... Sen otetaan Cold Horn. Shark bait. Tai Cold. Pitäisikö ottaa klassikki? Otetaan klassikki. Miksei? Otetaan tää niinku... Otetaan tää pikku pohjaisas masu. Meidän pikku villi vai pohjaisas masu. Uukkiäjä, joka tappaa kaikki kevyet hahmot ja jälleen niillä se tulee mitään niinku mitään hegeniasta niinku silleen niinku ykkösestä vaan otetaan huukki ja sitten otetaan pama otetaan tällä tällä noin ja niinku näin noin niin kaikki niinku pikkuäjät murskaantuu siinä sekunnissa. Oi saakeli. Noi! Ahaa, mitäs yritit? Ja minä otan tästä heltit, noin. Mikä kai tässä voisi mennä? Ahaa, minäpä tuu sillikään! Moi, noin, moi. Noni, moi, sai nokkiinsa. Otetaan heltit. Minä haluan helttiä äkkiä noin. Mersy! Äläpä hiila itseäs. Jaa, tämmönen vahvaa kuin 150 kiloa meen. Ja varustetkin painaa semmonen vahvaa semmonen 50 kiloa. Sattuu lentämään tommonen 70 metrin korkeuteen. Ja se on vähän niinku semmonen... Juu juttu, että niinku... Oisko ihan niinku kauhean niinku mitään niinku... Realistista? Ollenkaan niinku millään lailla. Nyt menee vähän niinku... Nyt menee vähän huonommin kuin... Yleensä. Niinku kokeen niinku... Siinä on, että kun mä yritän selostaa. Ai niin, farha voi lentää, voi perhana. Nyt pitäis. No niin, oisko mitään pikkusta vihollista napeuttavaksi? No niin, helttiä. Ai vitsi, näähän ei kuolekaan. Miks mä pelaan Honkotilua? Niinku... Mitä kokeneimpia veteraaneja, mitä tästä pelistä löytyy. Okei, nyt porataan! Miten hänä dunkisti, kun esti multi? Miten ei mukaan kuollut? Miten ei mukaan kuollut? Sillä oli Discord-ohtia. Noniin. Aasin. Siinä on se Sigma edessä. Oh, next. Next matsi. Okei, nyt. Ah, hyvä. Kiitos. Voi ei. Ei näin, kiitos. Ei näin. Nyt minä haluan herttiä. Minä en halua kuolla. Minä en halua kuolla tänä yön. Nää on siitä taas tuo play of the game. Hei, 25 kenittiä. Mitä voi valittaa? Oh. Miks mä... Jarmo Kosken. Ja laittaa titumpteeni nimeksi. Jarmo Koski. Ainakin mulla on...
Tää meni oikeesti paljon pahemmin. Okei, tosta näyttää kyllä aika hirveältä. Jos on pakko... Jos on pakko sanoa jotakin. Se on ehkä yksi hyvin pieniä joskineja oikeesti. Joo, laitetaan vaan GG-chatti. Meni kyllä hyvin. Anna endoksemen. Noin. Ketä äänestetään? On saanut ainakin uuden levelin ja se tarkoittaa uutta lootboxia ja mulla on 1500 krediitti, niin olisiko sieltä legendary coinit ei tuu. No Reaperillä, no mulla on sive. Ränähtilä ihan hieno. Hieno, pitäis nää spheit katto. Ihan hauska, mutta tuo ehkä on niinku hyvin... Nää, mei... Okei, tää ei vaikuta kauhealta hyvältä Depsikompolta, mutta minä olen sisällön tuottaja. Ja minä haluan ottaa Junkhatin. Ja Kuntsapiot, minä en kuuntele sinua. Aiku, se on vastustajilla. Ei, jos me ottaa Devan, niin... jos kostaa meistä Devan, niin... Se on kyllä semmonen aivan täydellinen. Aha, täältähän vetää vastustajien tankpätti ja Sigma myös. Ja mulla oli jo hissä, se mä en ollaan kattanut niinku. Hei, kiitti Mersy. Hesistä. Maksaa sen sinun takaisin niinku. Ui vitsi. Okei, mulla on Junkhatti mennä aika sille, että mä pohjaan tai sit mä oon niinku sille X0. Ja meidän tiimi ei kyllä oo yhtään kauppaa. Aha, sieltä tulee heti semmonen kunnon sahja tuli. Ja ei oo ihan sahja tuli, tos vaan niinku sahja tuli. Noniin. Aha, Bastioni vetää perhana ultin. Niinku... Tää ei kyllä nyt mitään hyvin mee. Mulla on 4 kuolemaa, 2. 0.5. Minun nykyisellä meinillä. Tää pitää... Mikä on... Tää niinku on. Aha, ohi. Okei, tuolla on kyllä... Aika hyvä kontakti niinku minun tiimiä vastaan. Tai niinku minulta hahmovalinta vastaa, mutta... No, mennään tässä tankkien mukana. Mä piti tuolla just tuolla mun miinolla estää, niinku, että en kuole. Niinku, juuri mä tiesin, että se tulee tosta. Niinku kuuntelin. Ja mä piti tuolla miinalla, mutta mä en ehtinyt. Hei meidän tiimi, hyvä, Roni, tällaista lisää. Aha, ne tulee tuolta takapäin. Roni. Roni, Jenieta, nyt saat lopettaa se ultisi. Aha. Mitä voi olla todellista? Optimaalisempi piippäri. Noni, äkkiä tonne. Meidän tiimin luo. Hyvä. Aha. Noni, Sigma! On niin hyvä, et nyt vettää ultia, minä konttehasin se. On täydellistä. Noni, ohi, saat otti. Odota, missä se on päin? No ihan sama se on päin tapettiin. Ah.
No ihan sama, minä menen nyt se kimmottomalla tappamalla. Tappaukseni kimmottomalla. Kyllä. Okei, mä en voi ainakaan sanoa, että niinku mä oon hiippehdä hyppää. Niin. Hyvä, okei, hyvä Deva. Hyvä Deva. Eli sä oot kaksi iä sieltä. Ja tää on aika hyvä niinku DP, kohta vetää sitä. Kun vetää tohon portaaleksiin, niin pääsee aika hyvin eteenpäin. Aha, siellä on joku pointilla. Ai vitsi, mä en... Ui, saakeli ohisa! Mä en niinku nyt vaan niinku nyt menee aivan päin mäntyä tää mun gameplay. Niinku... Mä en vaan niinku käsitä, että miten mä en pystynyt vaan Depsillä pelaamaan. Okei, hyvä. Minä tain... Vaha, sain näköjään se OV mukaan. Okei, käydäänpä tanssimassa. Okei, en päässyt vettä Death Blossomia. Tää oli hyvä. Tää oli pakko myötä aika hyvä roundi, niinku, että niinku, saatiin. Niinku, 99. Mutta... Niinku, niillä oli 99, mut saatiin. Pidettiin se 99. Tää meni aivan käsittämättömän hyvin. Ja jatketaan. Tää ois niinku jatketaan vaan niinku tonne. Mikä se olikaan nyt tonne Junkettillä vetää pistöä. Ja toivotaan, että se menee hyvin ihan 9.3. Mutta toivottavasti se menee pahemmin. Hei, Junkett Pro Hacker. Pixels Cat ihan aika nice. No nyt Magneto ajoitus meni päin mäntyä, mutta no olisi niinku kohda, no niin, se oli niinku kohda sitä ahvenkiä. Okei, kukaan ei ollut kuitenkaan siellä sisällä. Niin. Täällä on joku teisi, joku tittelän. Okei, mä en niinku, mä en kyllä halua, että Heisikin pääsis niinku kauheesti kiusaamalla. Ei jos kauhein semmonen positiivinen uutinen minun kannalta. Tästä tulee aika paljon editoitavaa tähän, mutta mä haluan, että jotenkuten onnistunut maksi saataisiin. No siellä oli hainhahti selässä, mutta... Jos joku nyt saa tapettua, vielä yhden pikkusotin vedettyä siihen, niin... Niin... Joo, en saanut... Tuo ei mennyt kyllä nyt hyvin. Mutta meidän tiimi pelaa aika hyvin. Okei, mä... Ei jumat, hei. Okei. Hei, se ei vetänytkään voidiin. Se veti TP:llä takas. Haha, siitä sait hei se vitsin kehno. Vitsin kehno kakkaa. Noni. Mä nyt tuhlasin ulti ja Lucio... Mä olin just saamassa varmaan 3 äijää, mut Lucio vähän heittää pahin pikkusottia. Noin. No tämähän meni paljon pahemmin. Niinku tällaista Junkhead gameplaytä niinku mä haluankin, että niinku samalla kävis kun mä selostan. Ja tää olis niinku aivan mahtava juttu, jos... Ah, siellä se tähän sottuu. Missä se teisi menee? Noni. No hyvä, että ottees damage tosta. Koska tuo ei ollut vähän kiva. Se ei ollut kauhean kivaa, mitä minulle äsken taas tapahtui. Noin. Noin. En osu. No hei! Hei se! Toivottavasti, että teleportaa tuohon. No hei, siitä saattaa ainakin, että hei se taas tuhepaa.
saatiinko mulla ei moihaarista tapettu. Aha. No hei, se oli voitto. Let's go. Kiitos kun katsoit videon, jos jaksoit ja... Tortti, aika hieno.